Tässä sitä nyt ollaan. Menossa onnellisesti naimisiin. En tiedä, vittu, pitäisikö meidän erota vai mitä meidän pitäisi? Mä hommaan sun 6 parempaa. Ei vittu, kun sä saisit itsellesi hommattua joskus. Joo, tässä on nyt sitten semmoinen tilanne, että jos hänen verinäyte on puhdas, niin sitten se on sinä tyttö maksat kyllä. Anteeksi, mä voin tehdä ihan mitä sä haluat. Otin sulle tällaisen. Tästä muuten puuttuu niskatuki. Se ei kai haittaa.